Tuo semmonen hauksa, sen joku sanookin siellä, niin se on se ulkolennätyskoppa, niin se on tämä. Se on sitten tämän näköinen, tämä verme, kun tämä ulkolennätyskoppa tuossa päällä. Se on se isompi helvetin juttu, se on sisäkäyttöön tarkoitettu. Ja tämä nyt pitää tällä sitten jatkossa mennä sillä pihalla, kun lennittää. Tuossa on seuraavata videota jo tehnyt, mitä nyt on tuossa vähän lennellyt. Kyllähän tuo, niin kuin, tuo kuvanlaatuhan tämmöisen on ihan riittävä. Sillähän joku sanoo, että kun ei kuvanlaatu, niin se on semmoinen homma, että se kuvanlaatu maksaa, että tämmöisen harrastuksen, jos nyt silloin tällöin lentelyllä, niin siihen pitää sitten laittaa, jos sitä haluttaa ihan hyvää, niin monta sattoa. Varmaan 5-6 sattoa, niin sillä rupeaa ehkä suomaan sitten semmoisen, että se on niinku priimaa se, mutta eihän nyt tämmöisen kuin vähän lentelyllä ja tuolla niin kehto mitään. Se on ainut, että minä katson tosiaan se yhden videon, missä se ukko, niin tämmöisen, niin tänne pohjaan vaan laittoi GoPro semmoseen, minkä helvetin kiinnikke se laittoi, ja se laittoi GoPron tuo. Se on se GoPro, just se session, niin se on se pienin niistä GoProsta, niin sen kun laittais tuohon, niin sittenhän se kuvanlaatu muuttuu paremmas. Sen sessionihan minä todennäköisesti ostan vielä, jos minä GoPro ostan, niin kyllä minä aion koettua sen tällaista. Mitenkä se niin? Mitenkä se sitten toimii? Mutta semmosia nyt on värkkännyt tässä. Tuolla on tosiaan se toinen. Siellä hyllyllä on se toinen kopperi, siihen pitää sitten akkuhommata, niin stäkki voksen testata. Mutta tuossa, en usko, että tuossa kopterissa on niin hyvä kuva kuin tässä, en usko. Tuo on ihan halavinta tuo sitten, että tuo on niin halava vehe, että tuota niin, en usko, että siinä on mikke prima kuva kanssa. Että. Mutta näillä mennään ja nää tämmösiä minä silloin tällöin kuvailin. Tykkäs sitä joku tai ei. Se on homman nimi tämä nyt. Perkele. Niin kun on koptereita ostettu, niin niillähän vittu sitä lennettään saatana. Mutta ei tässä tosi ihan tämän kummosempi. Huomenna taas töihin ja en tiedä onko päivä vai iltavuoro vai eivät ole vielä ilmoittanut, että johtuuko sitä aamu vai ilta vai minnekään. Johonkin katsotaan joutua. Mutta ei tässä muuta. Tässähän on muuten vielä niin semmonen piti sanoa, niin se tallennushomma. Ja sanoo se minun kaveri, että se kuvanlaatu saattaa olla pikkusen parempi, jos sen tallentaa. Sehän mennään, kato puhelimen muisti, sehän tullaan niinku wifiin kautta sinne. No tuossa on paikka muistitikulle. Tai tuommoselle, no mikä vitun tikku se onkaan. USB-muisti. Semmoisen tikun pystyy laittamaan tuohon ja se tallentaa sinne suoraan sitten. Voipa sitäkin koettaa. Sätänä. Mutta eipä tähän muuta. Se on moro.